Venäjä, siitä huono, Venäjä, siitä huonompi. Juuri, Helsingin Sanomat on suuren ongelma Suomessa tänä päivänä. Helsingin Sanomien russofobia. Joo, joo, Marjala on puheenvuoro. Mutta ei koskaan sanota, mitä se on Amerikassa huono. Amerikka teki vallankumouksia ja jo vuodesta 1953 ja vähintään 20 vallankumousta on jo tehty. Juuri. Ja ensimmäisessä oli Iranissa ja sitten se Chile, missä vaan. Ja se on, tämä on Suomen mielessä, se on vapautaminen ja demokratian tuottaminen. Semmoinen propaganda on. Ja minä katselen, tämä on, anteeksi vaan arvoissa toi kansanedustaja Luna. Minusta hän on vain aloitti oma vaalikompanja, kun hän tiedä, että täällä on vain... Propagandanukria ja hän haluaa, että tämä lopettakaa toi kaupat. Minusta se on raha, se on raha. Jos se on mikä toi, kuka tahansa, jos hän maksaa, rahat ei ne haise, ne on tämä, ihan tahansa. Tämä katoaa tästä yhteisymmärryksen rakentaminen. Anteeksi, minä en vielä lopetunut. Pakko ohjelmaita tulee vastaan, pakko nyt lopettaa, että meillä on vielä yksi vieras tänne, että olisi ne... Suna lyhyesti siihen sitten. Joo. Ei pidä siis, mä oon ollut 2007 vuodesta alkaen tuonut eduskuntaa kansalaisaloitteen tästä asiasta, että mun vaalikampanja ei juuri nytten alkanut, että oli aika suuri syyte siitä. Ja mitä tulee rasismiin, josta minua syytettiin tämän aloitteen osalta, niin tätä samaa rasismia siltä osin harjoitetaan sitten Venäjältä meihin suomalaisiin. Tai miten tämä... Tänne. Hänen pitäisi mahtua tänne keskustelemaan hetkeksi. Ehkä hän rauhoittaa jopa tätä keskustelua. Me kysymme yleisöltä ehdotuksia, keitä pitäisi kutsua vieraksi tähän Venäjä-iltaan. Moni toive toteutui, olette nähneet ja kuulleet tänä iltana. Mutta moni halusi nähdä tässä keskustelussa myös sotaveteraanin, ja mehän toteutamme nyt tämän toiveen. Yli ruisten peltojen kohti vainolaista, eteenpäin kaiken uhallakin, kotiemme, uskomme ja isänmaan puolesta eteenpäin. Sotahuutomme soi tuhat kertaa. Ei, eivät he milloinkaan ota maatamme tuuman vertaa, joka tuumassa taistellaan. Veli, myö veren hintahan miestä, mies väistyt ei paikaltaan. Yhä synnyin maa, sinun kiekkasi, mitä kerran kertoo. Tervetuloa Venäjä-iltaan, veteraani Simo Helminen. Kiitoksia. Kiitos, että otit kutsumme vastaan. Kiitos. Sinä olet seurannut tätä keskustelua tuolla lämpiön puolella. Mitkä ovat päällimmäiset ajatukset, että tämä, mitä tämä on sinussa herättänyt? No, siellä on ollut siis semmoisiakin ajatuksia, mitä minäkin olen noin mielessäni ajatellut, että suhteet pitäisi pitää sinne itäänpäin hyvinä, koska siellä on isot markkina-alueet, että noin kaupan käynti olisi hyvin tärkeää ja johtuen juuri siitä, että siellä on sitä markkina-aluetta. Hyvä, mennään vähän tuonne historian taaksepäin. Sinä olet elänyt pisempään kuin monet meistä ja muistat ajat myöskin ennen tuota noita sotia. Miten neuvostoliittolaisen venäläisen silloin suhtauduttiin? Muistatko? No, kyllähän ne. Se oli semmoista pikkusen epävarman sorttista aikaa, että siinä ehkä oltiin vähän niin kuin varpaisillaan, että onko sieltä tulossa mitään
mitään noin, mutta ei se nyt pahemmin häirinnyt. Mikä se sana oli silloin, millä naapuri viitattiin? No, joku käytti semmoista ryssäsanaa, mutta noin, en minä ainakaan omalta kohdaltani muista, että olisin sitä kovin innokkaasti käyttänyt, koska noin, mä olin kovasti innostunut urheiluun ja siinä oltiin aika lailla niin kuin vähän samaa porukkaa. No, tapahtuiko siellä joku muutos sen sotien jälkeen, kun ajettiin sitä YYA-aikaa, ystävyysyhteistyöavunanto? Niin. No, kyllä siinä noin oltiin vähän niin kuin lähempänä toisiamme, että noin ei siinä eroteltu sillä tavalla. Kun sinä olet urheilumiehiä, niin missä lajissa sinä kilpailet? Painon nostossa. Ja ihailin juuri venäläisiä painonnostajia, ja siellä oli maailman huippunostajia. Oletko heidän kanssaan samaan aikaan lavalla? En ollut niin hyvä nostaja, että olisin päässyt meinaan niin pitkälle. Mitä nyt tässä ajassa? Uskotko sinä, että se ryssittely jotenkin elää vielä suomalaisten sielun sopukoissa? No en mä kyllä oikeastaan ole kuullut sitä sanaa käytettävän aina niissä porukoissa, missä mä olen liikkunut. Että kyllä paremmin puhutaan niin kuin venäläisistä. Niin. Jos tuota, kun tätä yhteistyötä tässä nyt niin kuin etsitte, niin mikä on sotaveteraanin viesti tälle seurakunnalle ja suomalaisille, että miten sitä yhteistyötä saadaan rakennettua? No, ystävälliset suhteethan pitää säilyttää Venäjälle ja kaiken näköinen kulttuuri, vaihto, urheilu, taide, niin sitä välistä toimintaa pitäisi vaan pitää yllä. Ettei noin, ettei eristäydytä. Joo. Niin. Simo Hälminen, kiitos tästä. Ota paikkasi täältä ja jatketaan keskustelua. No niin, aplodien kerran Simo Hälminen saapuu istumaan tänne Ilkka Kanervan viereen. Millaisia ajatuksia nyt sitten studioväestä heräsi näistä sotaveteraanien ajatuksista, Juhan Beckman? No minun mielestäni tämän keskustelun tulos ja muutenkin tämän yleisen keskustelun tulos on se hirveän tärkeä havainto siitä, että tämä Ukrainan kriisi ja siellä tapahtuva selkkaus tällä hetkellä niin on oikeastaan mielestäni vahvistanut Suomen itsenäisyyttä. Ja se on myös vahvistanut Suomen puolueettomuutta. Että on herännyt tällaisia puheenvuoroja aika paljon, mistä Jon Hellevik tässä mainitsi, että Suomen vahvuus on siis puolueettomuus. Ja Suomen vahvuus on myös hyvät suhteet Venäjään. Siis me olemme suomalaisia, olemme aina olleet suomalaisia, asumme Suomessa. Jopa Venäjän yhteydessä olimme suomalaisia, asuimme autonomisessa Suomessa. Tulimme suomalaisiksi. Suomen kansakunta luotiin Venäjän yhteydessä. Nämä sanktiot ja mustat listat, joita tällä hetkellä ajetaan Venäjän vastaan, ne ei vaikuta Venäjään millään tavalla. Ei millään tavalla. Ne on täysin turhia nämä sanktiot. Ne pitää unohtaa ja keskittyä normaaleihin naapuruussuhteisiin. Jukka Malli. Joo. Siis mun mielestä Suomen vahvuus on kuitenkin meidän yhteys demokraattiseen Eurooppaan, demokraattiseen länteen. Anteeksi, missä se on? Missä se löytyy nyt? Mikä se on? Ei kuinka, annetaan nyt puheenvuoron katsojille tehdä tätä ongelmaa. Yhtä tyhjä kanssa, että me tarvittaisiin paljon vahvempia takuita. Ja nyt, kun Euroopan tilanne on suuren kysymyksen alaisena, niin mun mielestä se on meidän päättäjien täyttä vastuullista olla katsomassa tavoittavasti todellisuutta, joka meidän edessämme on auennut. Älä nyt mehkeen NATOon, Jukka. Älä NATOon. Ja innostavaa on esimerkiksi puhuttiin tästä niin kuin propagandista, että meidän tiedotusvälineet on Venäjän vastaisia propagandistisia. Tuo neuvostoajan, jolloin jopa oltiin säätämistä rauhanlakia, että Venäjän neuvostoliitosta ei voi saada kirjoittaa mitään kielteistä. Mun mielestä tiedotusvälineet meillä on varsin maltillisesti ja tarkasti raportoineet. Objektiivisesti. Ja se, että vapautta yritetään kaventaa huutamalla tästä propagandasta. Että siis todella meidän päättäjiltä ihmiset on huolissaan, me odotetaan meidän itsenäisyyden vahvistamista. Otan välittömästi kopin vastaan. Tämä oli valtioviisas puheenvuoro. Ainakin itse koen sen sillä tavalla. Ja totean samalla, että minun elinaikana niin mä koen, että tänä hetkenä eletään Euroopassa ehkäpä kaikkein vaarallisinta aikaa, minkä minä olen kokenut.